huhhuh, olipa seippinen vuosi. Tähdytettiin vaikka minkälaisia pätkiä. Indeed. Mietin millaista elämä oli ennen Monniseni. No, kaikki vihaisivat minua. Nyt minua vihaa enää jippa. Niinpä, elämä hymyilee ja töitä riittää. Olipas vähän juttua seuraavasta ja ennen kaikkea paremmasta vuodesta, Jack. Totta. Mitäs jos kertoisimme hyvälle yleisöllemme, miksi seuraava vuosi on oleva itse huikeus? Ahai. We'll be right back.
Hihi!